Täällähän sitä ollaan taas, slottien kesyttelyhommeleilla. Vai käykö näin, että pimpelipompelit kesyttävät meikäläisen? Toivotaan, että toisinpäin. Okei, siitä vielä noin ja tosta noin. Päästä yli 50. Hyvä. 59. Mitä tekee hän? Hyi! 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 Oi giganttoonts! Kylläpä oli. Siihen kun ois saanut hyppyytellä ton kaverin, niin nam nam. Mut tiedättekö mitä? Täällä on muutenkin nam nam. Tekasin tässä tämmöisen, tai tekasin tossa tämmöisen kerrosleivän. Kolme nää ei oo peruspaahtoleipiä, vaan nämä on mitähän täysjyvää jotakin systeemeitä nää nyt onkaan. Kolme sellaista. Väliin palvikalkkunaa, juustoa, suolakurkkua, mitähän mä kaikkea tänne laittelin. Kolme tämmöstä päällekkäin ja olin jo stoppaamassa tätä meininkiä. Ajattelin, että käydään kokeilemassa garkaa, mutta katsotaan nyt, että tekeekö mitään järkevää hän. Ei taida tehdä tällä pyöräytyksellä. Näitä vielä pinkit. Ei riitä minnekään. No, tehdäänpäs tälle. Varmaan todella mielenkiintoista kuunnella, kun Gala täällä mässyää kerrosleipää. Kuunnella 10 sentillä 20 ja sitten tonne Carcatooniin, josta mä nyt ei kärvähdä. Sitten mulla on ranskalaisia. Ja semmoista tulista ketsuppia. Ai että. On. Ja alas huuhtelen, kuulkaapas. Kevyt olo, mehu, kivennäisvesi, sitruuna. Tällaisella. On hyvä. Vielä vaan ääni meinaa vähän paineessa olla. Mitä olen kuullut, niin tää kesäflunssa, niin se saattaa olla, että se kestää niinku viikosta 4 viikkoa suurin piirtein. Mitähän tää nyt mulla on ollut? 2,5 viikkoa. No, joskus se tästä näin. Onpa kyllä hyvää leivä. Kerrosleivä. Eikö noin rannaritka pahoja ole? Oho. Kierrokset loppui. Oi jumalista, kattokaa. Mitä? Pistetään vielä 10. Oli niin hieno hymy. Mut onpa hyvä. Ai.
Anteeksi. Oho! Hetkinen! Olipa paljon sinistä. Minun ymmärtääkseni tässä pystyy siis silleen tulemaan, että ei niinku se bonus tule, vaan just tolle, että tähän niinku pystyy tulemaan, ihan siis tipahtaa vaan, niin ihan semmonen niinku kunnon mällykäinen on mahdollista saada myös sillä lailla, että ilman sitä bonustakin. 35 Jörvelöön ja sitten vaihdetaan Karkantuuriin. Itse asiassa muun P100 kautta. Muun P100 kautta. Kyllä. Tänne näin ihan ensin ja sen jälkeen sitten Karkantuun. Noin, ja pistetään parikymmentä spinniä. Tämmönen pienoinen kokeilulenkki. Kokeilukierros muun päin sen kautta sitten nämä kierrokset ja sitten karkaan. Sieltä muuta taittaa trinaari tulla. Kyllä. Nyt vielä sitten bonuskin. Kiitos. No. Nice. Hetkinen, siitä lähtee. Tulee siitä mällykään ainakin. Bonukseen tämä ei riitä. Ei. Big win. Huge win. Onpas sopivan tymäkkää tää ketsuppi. Hyvin toimii rannareiden kanssa. On täällä todella mielenkiintoista varmaan katsoa. Slotit pyörii, kun täällä yksi vetelee rannareita ja kerrosleipää naamaria. Se ei riitä trinaariin. Mutta se riittää. Olisiko nytten bonuksen aika? Ei taida kyllä olla. Vähän näytöstä nyt sille, että ei kyllä ole bonaari tämä. No niin. Sinnepä meni. Oikein mukava pienoinen. Huikopalan tynkä. Odottakaapa hetkinen. Nääkään kädet pesäasemassa tuossa ja näin ikkäästi. Oho. BRB. Tuoli narisee. Tuoli. Jaha, mitäs täällä tapahtuu? Täällä ollaan Trinityssä näköjään, Trinarissa, eikä bonukseen päästä kyllä todellakaan. No. Ai.
Joo, mutta hei, tehdäänkö sillä lailla, että minäpäs pelailen tässä, ja jos tässä nyt alkaa odota jotain sellaista niin kuin isompaakin tapahtumaan, niin pääsette sitten kyllä mukaan. Rouvia, hyvä. Hetikö pääsette mukaan? Maailman ennätys voittoon Moon Princess 100 pelistä. Vaan nyt ensin bonus saataisiin. Ei taida. No, katsotaanpas mitä tästä. Sieltä tulla, ei taida. Tuleeko nopea ero? Ei taida tulla nopea ero. Ei. No, femma. Kyllä nyt kuulukkaas vaikuttaa sille, että Garga on iltapäivä unilla, jotenka Wild Frames. Käydäänpäs katsomassa, onko Wild Frames pömpelissä Action Jacksonia enemmän. Mutta sitä ennen pienen pieni koukkaus Rise of Olympus 100 pelin kautta. Sitten Wild Framesia. Käytiinhän me pelaamassa muun P100-stakin, niin kyllähän se täytyy silloin kokeilla myöskin Rise of Olympus 100. Miesversio. Sieltäpä päästään bonusta kokeilemaan, jahtoomaan. Katsotaan saadaanko. Okei, sieltä lähtee. Yksi wildi. Koska noi ukkoja toi ehkä ihan mahdottoman huonokaan ollut. Tuosta tulee. Itse asiassa hetkinen. Ei. Dang. Nope. No. 8 jyröä. Joo, laitetaanpa sille, että 20 kiekkaa, koska voi olla, että muuten ei ole balansseja sitten enää Wild Framesia mennä kokeilemaan. Tuli vaan tässä by the way mieleen. By the way. Kyllä kai tässäkin on ihan samanlaiset tota megalomaaniset mahdollisuudet voittaa kuin muun P100:ssa. 15 000 X:ssä tässäkin on niin sanotusti päävoitto, maksimivoitto. 60 sentin panoksellakin 15 000 X. Niin, kyllähän se kelee pois. 9000 jörbelöä. Vähän toisenlaisia voittojahan näistä on mahdollista voittaa kuin noista huoltoasemien systeemeistä, tai R-kioskien systeemeistä. Pikkisen. 20. Noin. Oho. Eikö niin, se ottaa tuon 10 senttiä, se jackpot-juttu, niin se näkyykin se 10 senttiä aina tossa noin. No, sitten Wild Frames. Wild Frames. Näin ja noin ja loput tähän näin, noin ja niin ja sillä lailla ja näin päin. Oi, kun olisi nyt tyräyttänyt sen wildcardin, kun oli noin paljon valmiina noita wildeja. Ai. Wildcard. No nyt siitä ei oikeastaan kyllä niinku... Olin sanomassa, että nyt ei kyllä hirveästi apua ole, vaikka tulisi minkälainen, kun se on tuolla alhaalla toi nurkassa oli toi yksi lisää wildi.
pitäisi olla tuossa keskellä semmoinen rykelmä valmiina ja sitten se wildcard. Niin kuin nyt vaikka siihen, rakenna nyt siihen ympärille. Brrrr. Just. Brrrr. Thank you. Brrrr. Pikkusen paremmin olisi pitänyt kyllä nyt konnektaa. Ei paljon, vähän.